Kertomus Tyrjän taistelusta 31. heinäkuuta-4. elokuuta 1941. Lähde, jalkaväkirykmentti 7 laatima taistelukertomus moniste. Tämä historiikki Tyrjän taistelusta on laadittu taistelun ensimmäisen vuosipäivän johdosta ja monistettiin Inkerin Termolassa, vanhassa venäläisessä hirsikasarmissa, ja alun toista sataa numeroitua kappaletta jaettiin 4. elokuuta 1942 JR7 jokaiseen joukkueeseen, ei muualle. Jokainen moniste oli määrä palauttaa ja polttaa. Lukuisia kappaleita oli tuhoutunut ennen palauttamista ja myös Matti Kuusen numero 102 unohtui viemättä rovioon. Historiikin kokonaisnäkemys on Eversti Armas Artturi Kempin. Rykmentin valistusukseeri Vänrikki Matti Kuusi, josta tuli myöhemmin akateemikko, kokosi aineiston ja kirjoitti kertomuksen. Sisällys Ensimmäinen johdanto Toinen hyökkäyksen edellä Kolmas Kukkolehdonmäen valtaus ja murtautuminen Iilammen pohjoispään. Neljäs Saviahonmäen valtaus. Viides Munakukkulan taistelut. Kuudes Kiila etelään. Seitsemäs hyökkäyksen uusi vaihe. Kahdeksas Tyrjän tienristin valtaus ja motin sulkeminen etelästä. Yhdeksäs vihollisasemain vyörytys Tyrjän, Iijärvenkylän maantien varressa. 10. JR 461, kolmannen pataljoonan tuho. 11. Tyrjän taistelun lopputili. Ensimmäinen johdanto. Moskovan rauhan raskeimpia vääryyksiä oli Laatokan Karjalan menetys. Laatokasta, jonka kaikilla rannoilla olivat tuhansien vuosien aikana asuneet suomalaiset heimot, piti tehtävän venäläinen sisäjärvi. Oli helppo nähdä, minkä vuoksi Neuvostoliitto niin jyrkästi vaati Suomelta alueita, joita se ei talvisodassa ollut päässyt edes lähellekään. Puna-armeija tarvitsi uudessa hyökkäyssodassa yhtenäisen maarintaman. Niin kuin Suomi nykyisessä parempiin puolustusmahdollisuuksiin tähtäävässä sodassa pyrkii saamaan mahdollisimman lyhyen kannasrajan Neuvostoliittoa vastaan, samoin Neuvostoliitto tavoitellessaan entistä parempia hyökkäysmahdollisuuksia vaati ja sai yhtenäisen, leveän maarintaman Suomea vastaan. Ratkaiseva merkitys Moskovan rauhan rajaa vedettäessä oli ollut Laatokan rannikkoradalla. Leningraadista Elisenvaaran, Akkaharjun, Ihalan, Jaakkiman ja Sortavalan kautta Petroskoihin kulkeva rautatie tarjosi Neuvostoliitolle mitä loistavimmat mahdollisuudet yllättäviin joukkojen keskityksiin ja sotatoimien aloittamiseen missä hyvänsä koko uudella raja-alueella. Suomen puolustuksen selkärankana tulisi olemaan kaukainen Savon rata kun sotilaallinen tilanne kesäkuussa 1941 yllättävästi muuttui ja voimasuhteet Suomen rajoilla tasoittuivat siten, että armeijamme saattoi itse valita sotatoimien painopistesuunnan, oli selvää, että ensimmäinen ja tärkein tehtävämme tulisi olemaan Laatokan rannikkoradan katkaiseminen. Kuva, toisen armeijakunnan hyökkäyssuunnitelma, 31. heinäkuuta 1941. Jo kesäkuun kolmantena kymmenentenä päivänä toinen divisioona, joka oli keskitetty saaren ja Parikkalan pitäjeen, aloitti etenemisen edullisempien hyökkäyslähtöasemien saavuttamiseksi. JR7, jonka ensimmäisen ja toisen pataljonan varusmiehistä suunnilleen puolet oli kevään 1941 alokkaita ja jonka kolmannen pataljonan kiteeläisten ja kesälahtelaisten reserviläisten keski, ikä oli 37 vuotta, eteni aina Huhtalammen eteläpuolelle saakka, noin kaksi kilometriä Tyrjänkylästä itään. Tyrjänkylä, jonka pohjois, ja Itäpuolelle siten kiteytyi heinäkuun ajaksi puoliympyrän muotoinen pääpuolustuslinja sijaitsee 15 kilometriä elisen pohjoiseen, jokseenkin yhtä etäällä Savonlinnaan ja Lahdenpohjan johtavista rautateistä. Se ei ole vain laajan korpiseudun suurin asutuskeskus, vaan ennen kaikkea mitä tärkein maanteiden solmukohta. Sen kautta näet kulkee ainoa maantieyhteys Parikkalan ja Saaren suunnilta Akkaharjun ja Lahdenpohjan suuntiin vihollinen oli hyvin selvillä Tyrjän kylän strategisesta merkityksestä. Se varusti kylän pohjois- ja itälaidan noin kahden kilometrin syvyiseksi, miltei murtumattoman lujaksi tulikorsujen, taisteluhautain, miinakenttäin ja maahan kaivettujen hyökkäysvaunujen puolustusjärjestelmäksi, jota tuki erittäin voimakas tykistö ja granaatinheitin ase. Kylän puolustuksesta vastasi ensiluokkaisesti koulutettu ja aseistettu venäläinen JR461, mutta lisäksi todettiin siellä osia jalkaväkirykmenteistä JR450, JR452, JR588, JR701 sekä JR708. Kuva, JR7 eteneminen Tyrjän kylän laitaan 30. kesäkuuta viiva 1. heinäkuuta 1941. Toinen hyökkäyksen edellä. Tyrjän lohkokokonaisuudessaan oli tavallaan suuri, eteen työnnetty, jota vastaan vihollinen suoritti heinäkuun kuluessa epälukuisia vastahyökkäyksiä, ja jota jauhoi miltei herkeämätön tykistön ja granaatin heittimien häirintä tuli. Vihollinen aavisti hyökkäyksen olevan tulossa ja kiihdytti häirintänsä varsinkin heinäkuun viimeisinä öinä suoranaiseksi sulkutuleksi. Joukkueen ja komppanian vahvuiset vihollisosastot suorittivat harva se yö väkivaltaisia tiedusteluja erityisesti kolmannen pataljonan tarhamäkeä, toisen pataljonan tukikohta niemeä, noin 200 metriä loksakummun aukean kaakkoiskulmasta itään sekä ensimmäisen pataljonan tornikukkulaa noin 500 metriä huhtalammesta lounaaseen vastaan. Nuoret sotilaat karaistuivat näissä taisteluissa lujiksi, tulta ja kuolemaa pelkäämättömiksi rintamamiehiksi. Myös suomalaisten taholta valmistauduttiin määrätietoisesti odotettavissa olevaa suurhyökkäystä varten. Jääkärijoukkueet partioivat ahkerasti etenkin Tarhamäen etumaastossa ja Ilammen itäpuolella olevan lentokenttä raivauksen maastossa. Huomattava merkitys tuli myöhempien etenemissuuntien valinnassa olemaan vaiheikkaalla kaukopartioretkellä, jonka toisen pataljonan jääkärijoukkueen johtaja, Vänrikki Hannes Sihvo, Alikersan Tilakoli ja sotamiehet Hämäläinen, Leskinen ja Puurtinen 20-22. heinäkuuta suorittivat Akkaharjun, Ihalan ja Iivarinmäen seuduille. Taisteluetuvartiot työnnettiin ensimmäisen pataljonan lohkolla lentokentän koilispään korkeudelle, ja toinen pataljona työntyi loksakummun aukean itäreunaan. 29. heinäkuuta suoritti viidennen komppanian ensimmäinen joukkue luutnantti Talvitien johdolla väkivaltaisen tiedustelun loksakummun aukean kaakkoispuolelle, maastoon, johon sitten itse hyökkäys kaksi päivää myöhemmin suuntautui. Kuva JR7 ryhmitys 5-30 heinäkuuta 1941. Heinäkuun viimeisellä viikolla havaittiin Iilammen itä- ja eteläpuolella laajoja kuloja, jotka laukoessaan vihollisen miinakenttiä tekivät suomalaisille arvokkaan palveluksen. Heinäkuun 30. päivänä kello 13 vihollinen sai ammutuksi tuleen Anttosen talon, jota JR7 esikunta ei enää tarvinnut. Sillä 30. heinäkuuta illalla saapui kauan odotettu tieto huomenna. Heinäkuun viimeinen päivä oli hyvin helteinen ja hiljainen. Vihollisella ei tuntunut olevan vähintäkään aavistusta siitä, mikä oli tulossa. Varhain aamulla luovutettiin siihen astinen pääpuolustuslinja Sonneenlahdesta aina Loksakumpuun saakka 7. erilliselle linnoituskomppanialle sekä Tornikukkulasta itään JR 28.3. pataljoonalle, joka oli alistettu JR 7. komentajan Eversti Kempin taisteluosastolle. Aamupäivän 31. heinäkuuta kuluessa koko JR-7 ryhmittyi Loksakummun aukean ja Huhtalammen väliselle noin 600 metrin levyiselle metsäkannakselle, toinen pataljona oikealle, ensimmäinen pataljona vasemmalle ja kolmas pataljona toisen pataljonan taakse metsäteitten risteykseen. Luja päättäväisyys kuvastui miesten kasvoilta, taistelu oli voitettava, maksoi mitä maksoi. Tehtävänä oli lyödä vastassa oleva vihollinen ja mikäli mahdollista jatkaa sen jälkeen Akkaharjun suuntaan. Myös Saareksen kylä kuului rykmentin urakkaan, mutta sen valtaus oli suunniteltu JR 28 kolmannen pataljonan tehtäväksi. Ensimmäisen ja toisen pataljonan osuutena oli jyrätä auki maasto Tyrjän kylän eteläpuolelle saakka, kolmannen pataljonan oli määrä toisen pataljonan päästyä edessä olevalle Kukkolehdonmäelle vallata Saviahonmäki, Rokkola, Kauppiassonnen tienhaara sekä Rokkolanlahden ranta, jolloin Tyrjän kylän pohjoisosa jäisi täydellisesti mottiin. Kolmas Kukkolehdonmäen valtaus ja murtautuminen Iilammen pohjoispäähän. Heinäkuun 31. päivänä kello 12 alkoi Tyrjän hyökkäyksen tykistövalmistelu, johon käytettiin lähes 6000 granaattia. Yleisesti uskottiin tämän siihen asti ennen kokemattoman voimakkaan valmistelun lamauttavan vihollisen niin, että alkumenestykset olisivat suhteellisen helposti saatavissa. Tykistövalmisteluun osallistui rykmenttiä pysyvästi tukevien hilkkeen ja kosken patteristojen kenttätykistörykmentti 15, kolmas ja neljäs lisäksi Harvilan patteristo, raskas patteristo 14, jonka järeiden ammusten tehon piti olla musertavan tuhoisa. Tosiasia on, ettei tykistövalmistelun teho vastannut odotuksia. Sen viholliselle aiheuttamat tappiot näyttivät olleen melko vähäiset, ja ainoastaan Saviahonmäellä todettiin erään korsun miehineen tuhoutuneen täysosumasta. Hyökkäyksen alkaessa kello 12.30 oli jalkaväellä vastassa miltei kaikkialla kiivaasti tulittava, sitkeästi puolustautuva vihollinen. Toinen pataljona hyökkäsi loksakummun aukean kaakkoispuolitse noin 200 metrin levyisellä kaistalla. Ensilinjassa olivat oikealta lukien viidennen komppanian kolmas ja toinen joukkue sekä seitsemännen komppanian ensimmäinen ja toinen joukkue. Toisessa linjassa samain komppanian ensimmäinen ja neljäs sekä kolmas ja neljäs joukkue, niiden takana pataljonan komentoporras ja jääkärijoukkue sekä taimpana kuudes komppania. Kuten jo väkivaltainen tiedustelu 29. heinäkuuta oli osoittanut, vihollisen vastarinta oli lujin loksakummun tien suunnassa ja sen granaatin heitin erityisen nopea iskuissaan. Vaikka hyökkäys kello 12.30 lähti liikkeelle ripeästi ja luistavasti, eivät edes ensilinjan joukkueet ehtineet kokonaisuudessaan pienen metsäaukean maastosta, minne oli vetäydytty tykistövalmistelun ajaksi, omien kuulovartioasemain korkeudelle. Kun jo voimakas granaatinheitin sulku ja hetkistä myöhemmin myös tykistön sulku iski niitten sekaan tappioita aiheuttaen ja pakotti pääosan hyökkäjistä maastoutumaan. Kun vihollisen jalkaväki tuli loksakummun aukean eteläreunasta, oli erittäin kiivasta, yritti viides komppania päästä vihollisasemiin vasemmalta kiertäen. Aukean nurkan eteläpuolelta tulittava luja hirsibunkkeri tyrehdytti kuitenkin etenemisen ja pakotti komppanian kaivautumaan vihollisasemien eteen, missä vihollisen tarkka sulkutuli aiheutti sille jatkuvasti tappioita. Luutnantti Korpiroussi lähetti lukuisia iskuryhmiä tuhoamaan bunkkeria, mutta tehtävä osoittautui ylivoimaiseksi. Seitsemännen komppanian ensilinjan joukkueesta onnistui kolmen erillisen taisteluryhmän ripeästi edeten välttyä vihollisen sulkutulelta. Oikealla karkotti Vänrikki helle kahden aljukseerin ja taistelulähettiensä seuraamana vihollisen kuulovartiot, jotka irtaantuivat vasta käsikranaatin heittoetäisyydellä ja pääsi vihollisasemien editse kulkevalle murrokselle. Loksakummun suunnalta tullut kiivas jalkaväki tuli ja aivan vihollisasemien eteen osunut granaatin heitin keskitys aiheuttivat siinä ryhmälle sadan prosentin tappiot. Äärimmäisellä vasemmalla siivellä oli seitsemännen komppanian toisen joukkueen johtaja, Vänrikkilaine kaatunut heti hyökkäyksen lähdettyä liikkeelle. Joukkueen varajohtaja, kersantti Arvo Tiitta mukanaan joukkueen kolmas ja neljäs ryhmä eteni nopeasti säästyen granaatinheitin ja tykistötulelta mutta kohtasi vihollisen konekiväärin, joka avasi 30 metrin päästä kiivaan tulen aiheuttaen tappioita. Alikersantti Ruususen johtama ryhmä sai kasapanoksella tuhotuksi pesäkkeen, minkä jälkeen puolijoukkue rohkeasti jatkoi etenemistä Kukkolehdonmäen suuntaan asettuen ketjuun ensimmäiselle vähäiselle harjanteelle. Seitsemäs komppanian päällikön Vänrikki Erkki Tikkasen onnistui komentoryhmänsä ja ensimmäisen joukkueen neljännen ryhmän, jota johti korpraali Valde Sorsa sekä kahdeksannen komppanian Vänrikki Vuorisen ja alikersantti Vääräsen kerran päästä vihollisen asemiin noin 50 metriä kersantti Tiitan sisäänmurtokohdasta oikealle ja edetä samalle korkeudelle kuin kersantti Tiitan puolijoukkue. Tällä lukumäärältään vähäisen joukon rohkealla sisäänmurrolla oli ratkaiseva vaikutus taistelun yleiskulkuun. Toisen pataljonan komentaja, kapteeni Arvo Ahola, antoi viipymättä jääkärijoukkueelle käskyn rientää seitsemännen komppanian kärkiosaston avuksi sekä viidennelle komppanialle käskyn jättää loksakummun bunkkerin sikseen ja edetä seitsemännen komppanian sisäänmurtokohdan kautta. Jo sitä ennen oli vihollisen ensimmäisen puolustuslinjan moraali murtunut. Ryssät alkoivat irtaantua yksitellen ja ryhmittäin. Tällöin syntyi kiivaita lähitaisteluja vetäytyväin vihollisten törmätessä Vänrikki Tikkasen ja Kersantti Tiitan varmistusketjuun. Kersantti Tiitta tuhosi lukuisia vihollisia ja otti kaksi vankia haavoittuen lopuksi itse. Vänrikki Tikkanen taistelulähetteineen kohtasi kymmenen loksakummun bunkkerista vetäytynyttä vihollista, jotka tuhottiin viimeiseen mieheen kun siis kapteeni Ahola komentoryhmineen, Vänrikki Sihvo jääkäreineen, Vänrikki Salminen mukanaan seitsemännen komppanian loppuosa ja Vänrikki Valkama kahta viidennen komppanian joukkuetta johtain saapuivat seitsemännen komppanian urhean kärkiosaston avuksi pisteen 114.25 ja Munakukkulan keskivaiheille oli sisäänmurto varmennettu. Seuraavalla kukkulalla sekä sen takaisella varsinaisella kukkolehdonmäellä vihollinen teki enää heikkoa ja hajanaista vastarintaa lujasti varustetuissa asemissaan. Jääkärijoukkueen tehtyä rynnäkön rintama suunnassa ja seitsemännen komppanian osien kierrettyä oikealta ja vasemmalta oli kukkolehdonmäki suomalaisten hallussa noin kello 16. Kapteeni Ahola ryhmitti viipymättä joukot puolustukseen, viides komppania varmisti Saviahonmäen suuntaan ja jääkärijoukkue suolle päin, jonka takaa vihollinen ylläpiti tavattoman voimakasta jalkaväkitulta. Seitsemäs komppania, jonka kaikki alkuperäiset joukkueenjohtajat ja varajohtajat olivat kaatuneet tai haavoittuneet, varmisti toisessa linjassa. Osia jääkärijoukkueesta sekä kahdeksas komppanian ylikersantti Matti Tanninen ja alikersantti Niilo Helsten ryhmineen lähetettiin rykmentin komentajan käskystä tuhoamaan selustaan jääneitä pesäkkeitä, jotka vaikeuttivat ensimmäisen pataljonan etenemistä. Iskuryhmät toimivat tuloksellisesti selvittäen muun muassa erään sitkeästi puolustautuneen pikakivääripesäkkeen ripeällä ylläköllä. Korpraali Elimäki sekä jääkärit Prusi ja Sieppi tiedustelivat Iilammen suuntaan ja ilmoittivat, että vihollisella oli luja miehitys Tyrjän Iijärvenkylän maantien pohjoislaidassa, muun muassa kiivaasti tulittava maahankaivettu hyökkäysvaunu. Noin kello 19.6. komppania aloitti mainitut jääkärit oppainaan etenemisen pisteen 114.25 maastosta Iilammen koilispään suuntaan. Kun oli ehditty runsaan sadan metrin päähän maantiestä, avasi vihollinen voimakkaan jalkaväkitulen. Maahankaivetun pyyhkiessä suorasuuntaustykillä ja konekiväärillä pöydän lakeaa harvametsäistä hyökkäysmaastoa kävi komppanian eteneminen mahdottomaksi. Ylikersantti Matti Tanninen suoritti panssarintorjunta kiväärillä loistavan kaksintaistelun hyökkäysvaunun kanssa tuhoten sen noin 70 metrin päästä oikealla tuhosi sotamies Väätäsen johtama iskuryhmä vihollisen konekivääripesäkkeen. Tämän jälkeen luutnantti Raassina suoritti kahdella joukkueella rynnäkön ja heitti vihollisen silmittömään pakoon tyrjän suuntaan. Noin 25 vihollista, vihollista jäi kaatuneena asemiin kun maantie siten oli saavutettu, kuudes komppania jatkoi hyökkäystä Iilammen koillispuolelta vyöryttäen järven ja maantien välisen miinoitetun kannaksen ja asettui puolustukseen Iilammen luoteispään ja Kukkolehdonmäen välille. Seitsemäs komppania varmisti osillaan lentokentän suuntaan. Näin saavutetulta linjalta Iilampi Kukkolehdonmäen länsilaita Loksakummun tie oli määrä vielä samana yönä jatkaa Tyrjän suuntaan. Maantien molemmin puolin suoritetut tiedustelut osoittivat, että vihollisella oli vastassa erittäin lujat asemat. Kun ei ensimmäinen pataljona yöhön mennessä ollut saanut selvitetyksi selustamottiaan, kielsi rykmentin komentaja toista pataljoonaa jatkamasta tässä vaiheessa hyökkäystä. Samana yönä vihollisen suorasuuntaustykillä ja pikakivääreillä aseistettu keskiraskas hyökkäysvaunu ajoi hiekkamäeltä tulevaa polkua pitkin 40 metrin päähän kuudes komppanian asemista ryhtyen tulittamaan niitä. Vihollisen jalkaväki eteni kiivaasti tulittain rynnäkköetäisyydelle, mutta torjuttiin. Korpraali Reponen tuhosi hyökkäysvaunun panssarin torjunta kiväärillä. Ensimmäinen elokuuta puolen päivän jälkeen hyökkäsi ensimmäisen pataljonan suunnalta upseerin johtama 16 miehinen lukuisin konetuliaseen varustettu vihollisosasto kuudes komppanian selustaan. Jouduttuaan tulitaisteluun se kaivautui puhelintapsien kohdalle ja piti sitkeästi puolensa, kunnes ylikersantti Tannisen johtaman iskuryhmän onnistui tuhota se. Kaksi vankia otettiin, muut 14 kaatuivat. Myös toinen elokuuta vastaisena yönä vihollinen teki Tyrjän suunnasta lukuisia vastaiskuja, jotka torjuttiin. Vihollisen tykistö ja granaatin tuli kohdistui jatkuvasti kiivaana Kukkolehdonmäelle ja takamaastoon. Neljäs Savia valtaus. Kolmas pataljona, josta kymmenes kompania oli irroitettu Rykmentin reserviksi, kärsi jo ryhmitysalueellaan toisen pataljonan takana tappioita vihollisen sulkutulesta. Yhdestoista kompania, jonka oli määrä seurata viidettä kompaniaa, joutui tämän edettyä vasemmalle taistelukosketukseen loksakummun tien suunnassa olevan vihollisen kanssa. Kello 13.30 vihollisen raskas patteristo ampui erittäin voimakkaan keskityksen, jolloin 11. komppanian ensimmäinen joukkue menetti 80 prosenttia vahvuudestaan. Toisen pataljonan vallattua Kukkolehdonmäen kolmas pataljona hyökkäsi tykistövalmistelun jälkeen kello 16 Saviahonmäen suuntaan. Yhdeksäs komppania ei vasemmalla päässyt eteenpäin. Sen sijaan luutnantti Heikkilän johtama 11 komppania, jonka kärjessä eteni toinen joukkue Vänrikki Pietarisen johdolla sekä kolmannen pataljoonan jääkärijoukkue Vänrikki Lahden johdolla, vyörytti raskaan ja verisen taistelun jälkeen loksakummun aukean eteläreunan tuhoten siellä olleet lukuisat osuman kestävät tulikorsut ja konekivääripesäkkeet kasapanoksilla. Hyökkäys jouduttiin suorittamaan kulon lävitse, joka laukoi miinoituksia sekä vihollisen ammusvaraston. 11. komppanian sotamies Pennanen pelasti joukkueensa tuholta suistamalla kulon sytyttämän ammuslaatikkopinon lentopommin kuoppaan. Vihollisen granaatin heittimet ampuivat jatkuvaa häirintätuulta. Jääkärijoukkue saavutti teenmuotoisen aukean itäreunan noin kello 18 ja myöhään yöllä sai luutnantti Heikkilä miehitetyksi aukean laidan etelästä Saviahon taloon saakka. Saviahonmäki oli vallattu, mutta sen ja loksakummuntien tien väliin oli jäänyt syvä vihollisen kiila, joka ulottui lähelle Loksakummun teitten haarausta. Tienhaaran lounaispuolella esti vihollisen maahankaivettu hyökkäysvaunu etenemisen tien suunnassa. Alikersantti Pentti myntti 12 komppaniasta ryömitovereineen sen lähelle ja sai erittäin rohkeasti toimien tuhotuksi konekiväärillä tulittavan maahankaivetun miehineen. Kello 23 aikaan yhdeksäs komppania hyökkäsi tuloksettomasti kukkolehdon määltä vihollisen kiilaa vastaan. Kello kahden aikaan samana yönä vihollinen suoritti kiilasta vastaiskun, joka saatiin torjutuksi. Kapteeni Marttinen määräsi aamuilla luutnantti V. Toivion johtamaan Saviahonmäen puhdistusta, ja yhdeksäs komppanian kykenemättömän päällikön tilalle rykmentin komentaja määräsi ensimmäinen elokuuta kapteeni P. Kytömaan, joka ryhtyi tarmokkaasti ahdistamaan kiilaa tuhoten muun muassa granaatin heittimen suorasuuntaustulella sen reunassa tulittavia pesäkkeitä. Vihollinen puolustautui Kiilassa toinen elokuuta aamupäivään saakka, jolloin se 11. komppanian hyökättyä pohjoisesta ja 9. komppanian etelästä vetäytyi ja asemat työnnettiin suaukeain itälaitaan. Tiedusteluyritykset Rokkolan, Kiiskin ja kansakoulun suuntiin osoittivat, että vihollinen yhä murtumatta puolusti tyrjää. Viides munakukkulan taistelut. Ensimmäisen pataljonan pääosat hyökkäsivät Huhtalammen länsirannalta lähtevän polun suunnassa niin sanottua munakukkulaa vastaan. Vihollinen oli varustanut tämän jyrkkärinteisen kukkulan mitä voimakkaimmaksi tukikohdaksi, jonka syvyyteen porrastetut lukuisat konekivääri- ja pikakivääripesäkkeet esteettä voivat pyyhkiä lakeata, harvametsäistä etumaastoa. Tykistövalmistelu oli jättänyt munakukkulan miltei koskemattomaksi mutta sytyttänyt sen molemmin puolin kuloja, joiden rajoittaminen ei granaattitulessa ollut helppoa. Ensilinjassa edennyt kolmas komppania kärsi vihollisen granaatin heitin ja jalkaväkiaseitten sulkutulessa sekä syvässä miinakentässä raskaita tappioita. Kun hyökkäys rintama suunnassa osoittautui mahdottomaksi, Majuri Polon ohjasi komppanian oikealta toisen pataljonan sisäänmurtoaukon kautta Munakukkulan lounaisrinteeseen, johon päästiin pureutumaan. Vänrikki Pekka Vannisen jääkärijoukkueen iskupartiot tuhosivat korpraali Laakson ja sotamies Pirhosen johdolla kaksi kiusallista pikakivääripesäkettä kasapanoksin eräs neljännen kompanian ryhmä, jota johti 44-vuotias korpraali Hyvönen mukanaan alikersantti Malin, korpraali Havanka sekä sotamiehet Juuti ja Tuomi, oli rohkeasti vienyt konekiväärinsä munakukkulan kaakkoispuolelle, vallannut korsun katolta tulittaneen viholliskonekiväärin ja tuhonnut sen miehistön kiivaassa lähitaistelussa. Ryhmä puolustautui pesäkkeessä useita tunteja, kunnes kukkulan kaakkoisosa kokonaisuudessaan vallattiin. Kolmas kompanian, joka hyökkäyksessä oli menettänyt 70 prosenttia vahvuudestaan ja jonka päällikkö ehti 31. heinäkuuta kuluessa vaihtua viidesti, otettua munakukkulan länsiosan haltuunsa, sai ensimmäinen kompania kello 16 käskyn hyökätä koillisesta kukkulalle vihollinen avasi vasemmalta kiivaan konekivääri ja pikakivääri tulen, ja kompanian pääosa maastoutui jäiden tulitaisteluun etumaastossa yhä puolustautuvien vihollispesäkkeiden kanssa. Vain Vänrikki Alfredan viisi miestä mukanaan pääsi kukkulan, kakkoispäähän saaden yhteyden kolmas komppaniaan sekä korpraali Hyvösen erilliseen pesäkkeeseen. Samaan aikaan vihollinen irtautui viimeisistä varsinaisella munakukkulalla olleista pesäkkeistään. Majuri Polon lähetti rykmentin komentajalle sanan, että munakukkula oli vallattu, mutta lähetti palasi saatuaan tulta kukkulan itäpuolella olevasta polkujen haarauksesta. Tilanne näytti vielä yöllä sangen arveluttavalta. Munakukkulalle leiriytynyt pataljona oli motissa, sikäli, että voimakkaasti tulittavat vihollispesäkkeet katkaisivat sen yhteydet Kukkolehdonmäen, Tornikukkulan ja Huhtalammen suuntiin lisäksi keskitti vihollisen raskas patteri koko yön läpi munakukkulalle. Yritykset häiritsevien ja tappioita aiheuttavien vihollispesäkkeiden tuhoamiseksi eivät yön aikana johtaneet tulokseen. Erityisen kiusallinen oli edellä mainittujen polkujen haaraukseen jäänyt vastarintapesäke, jonka muodosti kolme eri suuntiin tulittavaa katettua tulikorsua. Vänrikki Vanninen mukanaan 15 jääkäriä saartoi ne aamuyöllä, ja Alikersantti Kurki tuhosi kasapanoksella yhden korsuista, minkä jälkeen henkiin jääneet yhdeksän vihollista antautuivat kello kuuden aikaan aamulla. Kukkolehdonmäen suunnalla todettiin vihollisen yön aikana irtautuneen. Munakukkulan kaakkoispuolelle jääneen konekivääripesäkkeen pesäkkeen selvitti Vänrikki Jokisen johtama ensimmäisen komppanian neljäs joukkue, sotamies Krönkvistin tuhotessa korsun kasapanoksella. Ensimmäinen elokuuta kello 12 ensimmäinen pataljona jatkoi etenemistään Munakukkulan ja Kukkolehdonmäen välimaastosta ja saavutti maantien kohtaamatta enää vihollista. Selusta oli siten puhdistettu vihollisesta ja hyökkäys tyrjää vastaan saattoi jatkua. Kuudes kiila etelään. Vahvistettu toinen komppania aloitti kapteeni V. Nissisen johdolla saamansa tehtävän mukaisesti kello 12.30 etenemisen tornikukkulan itäpuolelta etelälounaaseen. Heti liikkeelle lähdettyään se joutui vihollisen granaatinheitin keskitykseen, joka toistui kompanian paraikaa ylittäessä Ilammen ja lentokentän välisellä kuloalueella olutta yksirivistä piikkilankaistetta ja miinakenttää. Granaatinheitin tuli ja miinoina olleiden kuuden tuuman ammusten räjähtely aiheuttivat komppanialle menetyksiä. Rykmentin pioneerit purkivat miinoituksen, minkä jälkeen eteneminen jatkui. Vihollista kohtaamatta komppania saapui lentokentän eteläpään tasalle. Vänrikki-Iivanainen joukkueineen jatkoi Lampilinjan itäpuolitse Tyrjän-Ihalan maantietä kohti. Katkaistuan Tyrjältä saarekseen johtavan lankayhteyden joukkue joutui kahakkaan kahden vikapartion kanssa, jotka karkotettiin tappioita tuottaen. Tavoitteena olleeseen pisteeseen 106 lähetettiin partio kun ei pataljonan pääosa päässyt oikealla eteenpäin, käski majuri Polon toinen komppanian jäädä Iilammen Tervalammen kannakselle, minne myös toisen komppanian toinen ryhmä käskyn saatuaan kello 19 vetäytyi Lampsiinlammen itäpuolelta. Viholliseen ei komppanialla edelleenkään ollut kosketusta. Noin kello 20 rykmentin komentaja antoi käskyn, että toinen komppanian oli osillaan vallattava Iijärven eteläpäästä noin 700 metriä länteen sijaitseva Tyrjän tienristi ja pääosillaan hyökättävä Iilammen länsipuolitse pohjoiseen toisen pataljoonan vastassa olevan vihollisen selkään. Edellisen tehtävän sai kersantti Purasen puolijoukkue. Se pääsi vihollista kohtaamatta tienristille, mutta joutui myöhemmin tuliylläkön kohteeksi ja vetäytyi lampikannakselle kersantti purasen kaaduttua. Vänrikki Iivanainen eteni kahden joukkueen voimalla Iilammen länsirantaa pohjoiseen ja pääsi vain vähäisen vihollispartion viivyttämänä noin 150 metrin päähän maantiestä. Vihollisen tykistö ja granaatinheitin tuli sekä maantiellä liikkuva hyökkäysvaunu pakottivat osaston maastoutumaan ja aiheuttivat sille tappioita. Noin kello 1.30 se kapteeni Nissisen käskystä vetäytyi lampikannakselle, jonka komppania seuraavina päivinä varmisti torjuen vihollisen sytyttämää laajahkoa metsäpaloa, joka tuhosi lampikannaksella olleet miinoitukset. Seitsemäs hyökkäyksen uusi vaihe. Vuorokauden kestäneen taistelun jälkeen tilanne oli ensimmäinen elokuuta puolenpäivän aikaan seuraava, Painopistesunnassa oli vihollinen tungettu runsaan kilometrin matkalounaaseen ja työnnetty omat asemat kaarenmuotoiselle linjalle Iilammen luoteispää, Kukkolehdonmäen länsireuna, Saviaho. Ainoastaan yhdeksäs komppanian kaistalla jatkuivat yhä yritykset suokannakselta koilliseen pistävän viholliskielan tuhoamiseksi. Koko saavutetulla linjalla oli tiivistulikosketus viholliseen, jonka tiedustelu oli osoittanut puolustautuvan erittäin lujissa, runsain konetuliaseen varustetuissa asemissa. Vasemmalla lampilinjan ja saareksen soitten välisellä metsäalueella viholliselta puuttui, kuten jo asemasodan aikana oli lukuisia kertoja todettu, kiinteä puolustuslinja. Kulojen tuhottua sikäläisiä miinakenttiä ja tyrjää puolustavien vihollispataljoonain tultua sidotuiksi toisaanne oli tyrjän ja saareksen sauma-alueen varmistus jäänyt pelkästään saareksesta lähetettävien taistelupartioiden varaan. Syystä tai toisesta ei saareksessa ollut vihollinen osoittautunut kovinkaan aktiiviseksi. Lentokentän laitamilla käytiin tosin vielä toinen elokuuta kahakoita vihollispartioita vastaan, mutta JR-28 kolmannen pataljonan siirryttyä illalla 31. heinäkuuta Tyrjänsaareksen metsätien varteen ja työnnettyä yöllä ensimmäinen elokuuta vajaan joukkueen vahvuisen varmistusosaston etelään maantien varteen oli käytävä etelään, joka tapauksessa lujasti suomalaisten hallussa kun ei JR48 hyökkäys Simanavaaraan ja Oinaanvaaraan ollut idässä johtanut vielä näinkään huomattaviin menestyksiin, päätti toinen divisioonan komentaja. Eversti Ablik käyttää JR7 vihollisen puolustukseen iskemää aukkoa hyväksi ja antoi ensimmäinen elokuuta kello 15 divisioonan reservinä olleelle JR28 tehtävän hyökätä lampilinjan itäpuolitse etelään. Kello 18 samana iltana koko JR28 Eversti-lutnantti kotilaisen johdolla aloitti etenemisen Akkaharjun suuntaan. JR7 puolestaan sai käskyn keskittää kaikki voimansa tyrjän kylässä olevan vihollisen lyömiseen. Rykmentin komentaja ryhtyi määrätietoisesti irrottamaan joukkoja saavutetulta linjalta uutta iskua varten. Ensimmäinen elokuuta kello 13 sai ensimmäinen komppania käskyn asettua varmistukseen Iilammen pohjoispään ja lentokentän luoteiskulman välille. Kolmas komppania vedettiin Huhtalammelle lepoon. Toinen elokuuta kello 6.30 antoi rykmentin komentaja käskyn, jonka mukaisesti toinen pataljona aamupäivän kuluessa luovutti asemansa kymmenes komppanialle ja siirtyi Kukkolehdonmäen koilispuolelle. Saareksen suunta varmistettiin siirtämällä jo ensimmäinen elokuuta illalla puolet kolmas komppaniaa, 22 miestä multakentämään tien varteen ja toinen elokuuta aamulla rykmentin jääkärijoukkue Jormanmäkeen. Saman päivän iltana loppuosa kolmas komppaniaa eteni lentokentän kaakkoispuolella olevalle murrokselle saakka mutta vetäytyi kohdattuaan vihollisen varmistuksen ja saatuaan saareksesta granaatinheitin heitin tulta lentokentän lounaiskulmaan varmistus asetettiin tämän jälkeen lentokentän keskivaiheille. Aamuilla 3. elokuuta siirrettiin puolet 11. komppaniaa multakentänmäen tien varmistukseen, jolloin Vänrikki Alfdan sai koko kolmas komppanian käyttöönsä Tyrjänsaareksen metsätien suuntaan. Aamulla ensimmäinen elokuuta oli JR 28.3. pataljoonan varmistus kaapannut tyrjän Ihalan maantieltä vihollisen autonkuljettajan, joka osasi tarkoin ilmoittaa vihollisen raskaan patteriston komentopaikan ja tuliasemat. Hilkkeen ja Kosken patteristojen voimakas keskitys kello 18.30 aiheuttikin Saareksen mäkelän tienhaaran maastossa olleissa vihollispattereissa suurta sekasortoa. Vihollisen tykistö tuli Saareksen suunnalta laimeni tuntuvasti joskaan ei lakannut vielä tämän jälkeen. Toinen komppania oli jatkuvasti varmistanut Iilammen tervalammen kannaksen. Aamulla toinen elokuuta se lähetti kaksi partiota tienristin suuntaan ja toiset kaksi Iilammen länsipuolelle. Tiendistillä todettiin vihollismiehitys. Iilammen luoteispuolelle pyrkinyt partio joutui oman tykistön keskitykseen. Joka tapauksessa oli ilmeistä, että uusi hyökkäys oli edullisinta aloittaa lampikannaksen kautta vihollisen päävoimain selustaan ja sivustaan. Toinen elokuuta kello 16 jälkeen oli uusi hyökkäysryhmitys valmiina, toinen pataljona ja ensimmäinen komppania ilammen eteläpäässä valmiina etenemään viuhkanmuotoisena komppaniarivistönä pohjoiseen, luoteeseen ja länteen, toinen komppania Lampseinlammen länsipuolella aloittamassa etenemisen tyrjän tienristiä kohti kahdeksas Tyrjän tienristin valtaus ja Motin sulkeminen etelästä. Jätettyään yhden joukkueen varmistamaan etelään pisteen 99 maastoon, missä vihollisen kuorma-auto oli edellisenä päivänä tuhoutunut pioneerien asettamaan miinaan, toinen komppania eteni vihollista kohtaamatta tienristille, jonka se varmisti joka suuntaan ryhtyen sen jälkeen etenemään luoteeseen johtavan niin sanotun raatteen tien vartta ja päästen lähelle hiekkamäkeä. Kun tienristin itäpuolella alkoi kiivas tulitaistelu, kapteeni Nissinen ryhmitti kompanian puolustukseen tienristin lounaispuolelle ja lähetti Vänrikki Siparin joukkueineen ensimmäinen kompanian avuksi. Majuri Polon puolestaan lähetti samaan aikaan jääkärijoukkueen toinen kompanian avuksi sekä käskyn että tienristi oli ehdottomasti pidettävä. Ensimmäinen komppania ja ensimmäisen pataljonan komentoporras olivat kello 17.10 aloittaneet etenemisen Saareksen tyrjän metsätietä länteen. Kun oli päästy noin 200 metrin päähän tienrististä, avasi tien pohjoispuolella sijainut voimakas vihollistukikohta lähietäisyydeltä yllättävän tulen, joka aiheutti tappioita. Kersantti-Jokinen ja Alikersantti-Ojansivu läksivät ottamaan selkoa vihollisesta. Jokinen kaatui, mutta Ojansivu palasi ilmoittain, että tukikohdan keskuksena oli maahankaivettu hyökkäysvaunu, jonka takana ja sivuilla oli lukuisia tulittavia pikakivääripesäkkeitä. Majuri Polonin lähettämät tuhoamispartiot eivät onnistuneet, vain eräs pikakivääripesäke saatiin tuhotuksi. Kello 18.30 toi alikersantti Moilanen panssarin tykkinsä noin sadan metrin päähän maahan kaivetusta ja sai sen kupuun ensilaukauksella laukauksella täysosuman. Tämän jälkeen tukikohdan vastus herpaantui, osa vihollisista pakeni, osa tuhottiin ja neljä otettiin vangiksi. Ensimmäinen komppania jatkoi tämän jälkeen etenemistään Raatteen tien itäpuolitse tavoitettaan, kauppias Sonnen tienhaaraa kohti. Hämärän tultua eteneminen pysähtyi jyrkkärinteisen hiekkamäen eteen, missä noin 20 miehinen vihollinen puolusti sitkeästi asemiaan. 3. elokuuta kello 7 Vänrikki Sillanpää joukkueineen valtasi mäen tuhoten viholliset asemiinsa. Etenemistä jatkettiin syvän rotkon yli aina mäntymäen aukean kaakkoislaitaan saakka, missä saatiin illalla 3. elokuuta yhteys oikealla edenneeseen toiseen pataljoonaan. Toinen komppanian kolmas ja neljäs joukkue partioivat illalla toinen elokuuta Rokkolanlahden suuntaan kohtaamatta vihollista. Yöllä kävi ensimmäisen pataljonan jääkärijoukkueen partio alikersantti Kurjen johdolla ottamassa yhteyttä JR7 läntisen naapurin rajajääkäripataljonan varmistukseen, joka löytyi Personmäen länsipuolisesta metsiköstä. Matkalla partio kohtasi runsaasti vihollisia ottaen muun muassa kolme vankia. Aamulla 3. elokuuta ulotettiin varmistus maantien etelälaitaa pitkin aina tienhaaran eteläpuolisille metsäkukkuloille saakka, mistä konekivääreillä voitiin hallita Tyrjän syväoron maantie. Tyrjä oli siten käytännöllisesti katsoen saaroksissa. Yhdeksäs vihollisasemain vyörytys Tyrjän Iijärven kylän maantien varressa. Toinen pataljona hyökkäsi toinen elokuuta kello 17.10 Iilammen eteläpäitse Iijärvenkylän maantien varressa todettujen vihollisasemain selustaan. Iilammen länsirantaa eteni Vänrikki Sihvon jääkärijoukkue, sen vasemmalla puolella seitsemäs komppania, sekä edelleen vasemmalle taakse porastettuina viides komppania ja kuudes komppania. Kun oli edetty noin 300 metriä, ryhtyi vihollinen tulittamaan pohjoisesta, ja saareksesta avasi raskas tykistö tulen. Siitä huolimatta viides komppania ja kuudes komppania pääsivät suhteellisen helposti maantielle asti. Vänrikki Valkaman miehineen tuhottua maantien ojasta tulittaneen konekiväärin viides komppanian toinen joukkue Vänrikki Väisäsen konekivääripuolijoukkueen tukemana ylitti maantien noin 300 metriä Iilammesta luoteeseen ja ryhtyi tarmokkaasti vyöryttämään maantien pohjoispuolella kulkevaa harjannetta. Samaan aikaan eteni kuudes komppania maantien varttalänteen ja piiroisen joukkue mursi helposti vihollisen vastarinnan, kunnes noin 300 metrin päässä Rokkolan peltoaukeasta kohdattiin kapean notkon takana voimakkaasti puolustautuva vihollinen. Viides komppania ja kuudes komppania jäivät yöksi notkon itäpuolelle varmistukseen. Iilammen rantaa pitkin edennyt toisen pataljonan jääkärijoukkue ja seitsemäs komppania kohtasi järven luoteispuolella voimakkaan vihollistukikohdan, jonka muodosti joukkorunsain konetuliaseen varustettuja tulikorsuja. Vihollinen saarettiin sekä rannan että lännen puolelta, mutta sen tuhoaminen osoittautui erittäin vaikeaksi. Vänrikki Sihvo haavoittui yrittäessään kiivaassa konekivääri ja pienoisgranaatin heitin, tulessa edetä joukkueineen käsikranaatin heittoetäisyydelle korsuista. Jatkaessaan haavoittumisestaan huolimatta hän vähän myöhemmin haavoittui kuolettavasti. Tämän jälkeen jääkärijoukkueen yritykset vihollistukikohdan tuhoamiseksi raukesivat. Vänrikki Tikkasen onnistui korpraali Sorsan, sotamies Pietarisen ja parin muun avustamana vallata konekivääri, joka tulellaan varmisti Korsukylän länteen päin. Iskuryhmä tuhosi sen jälkeen sivustasta vyöryttäen viisi tulikorsua miehineen kasapanoksia ja konepistooli tulta käyttäen. Samaan aikaan tuhosi ylikersantti Kuronen korpraali Tarkiaisen avustamana kuudennen viholliskorsun ja Vänrikki Salminen iskuryhmineen loput. 3. elokuuta kello kolme oli vihollisen korsukylä tuhottu viimeistä korsua ja miestä myöten. Elokuun kolmas päivän vastaisen yön aikana tilanne vaikutti toisen pataljonan osalta ajoittain arveluttavalta. Kukin joukko varmisti itsensä joka suuntaan, ja yön aikana käytiin muun muassa pataljonan komentopaikalla kaksi kiivasta kahakkaa selustasta hyökänneitä vihollispartioita vastaan. Miehet olivat lopen uupuneita. Notkon takana olevat vihollisasemat osoittautuivat mitä lujimmiksi, niitä yritettiin kolmas elokuuta kuluessa turhaan tuhota eri keinoin. Tällöin kaatui muun muassa ylikersantti Matti Tanninen. Alijohtajat suhtautuivat pessimistisesti hyökkäyksen jatkamismahdollisuuksiin. Kaikesta huolimatta kapteeni Ahola päätti jatkaa etenemistä. Hänen käskystään muodostettiin kahdeksan yhden plus viisi miehen iskuryhmää, kaksi kustakin komppaniasta, ja niiden johtajaksi määrättiin Vänrikki Tikkanen ja varajohtajaksi Ylikersantti Kuronen. Seitsemäs komppania oli oikealla, kuudes komppania keskellä ja viides komppania vasemmalla valmiina ottamaan nopeasti haltuunsa iskuryhmän valtaamat asemat. Tien pohjoispuolella ollut luja konekivääri Korsu, jota turhaan oli yritetty tuhota muun muassa kiväärillä, saatiin vihdoin alikersantti Mykkäsen johtaman panssarintorjuntatykin sekä kasapanosryhmän yhteistoiminnalla tuhotuksi. 3. elokuuta kello 18 iskuosasto voimakkaan tykistövalmistelun jälkeen hyökkäsi ylikersantti Kuronen tien eteläpuolella kahden ryhmän kanssa ja Vänrikki Tikkanen pääjoukko mukanaan tien pohjoispuolella. Iskuryhmät toimivat loistavasti tuhoten nopeassa tahdissa korsun ja konekivääripesäkkeen toisensa jälkeen. Sotamies Väätänen kuudes komppanian iskuryhmää johtain vyörytti harjanteen maantieltä suon eteläpäähän saakka ja seitsemäs komppanian korpraali Sorsa, jonka iskuryhmään kuuluivat sotamiehet Leppänen, Silvasti, Kaminen, Hakkarainen ja Heikura, räjäytti useita sitkeästi puolustettuja pesäkkeitä sekä piti hallussa asemat joihin komppaniat eivät kiivaan tulen takia päässeet etenemään avuksi. Iskuryhmien hyökkäykseen liittyy oma-aloitteisesti paljon vapaaehtoisia, varsinkin oikealla, missä vihollisella oli suon länsilaidassa vahvimmat tyrjällä tavatut hirsivarustukset, iskuryhmien taisteluteknillinen ylivoimaisuus sai vihollisen vetäytymään pakokauhun vallassa. Vänrikki Valkaman joukkueen onnistui täällä jo edetä Rokkolan aukean itäkulmaan asti. Ratkaisevalla hetkellä vihollinen, joka koko tyrjän taistelun ajan osoitti lannistumatonta sitkeyttä ja aktiivisuutta, ryhtyi maantien eteläpuolella kiivaaseen vastahyökkäykseen. Kuudes komppanian edetessä aukeaa kohti se joutui tavattoman kiivaaseen suorasuuntaus ja tuleen, ja varsinkin ensimmäinen joukkue kärsi raskaita menetyksiä. Tankettien ja viholliskomppanian voimin tehty raivokas vastaisku saatiin torjutuksi, mutta pataljonan oli 3. elokuuta iltahämärissä jäätävä asemiin Loksakummun tien korkeudelle, noin sadan metrin päähän Rokkolan aukeasta, valmiina jatkamaan seuraavana aamuna hyökkäystä. Uutta hyökkäystä ei kuitenkaan enää tarvittu. Vihollisen uskotyrjän jatkuvan puolustuksen mahdollisuuteen oli toisen pataljoonan iskujoukkojen ansiosta pettänyt. 10. JR 461, kolmannen pataljoonan tuho. 3. elokuuta kello 19.10 vihollisen iskuryhmä valtasi takaisin Hiekkamäen, jolle oli jätetty vain heikkovarmistustykistön ja granaatinheitinten tulenjohtomiesten lisäksi. Tyrjän tienristin maastoon kohdistui motista jatkuvasti kiivas granaatinheitin ja suorasuuntaustykki tuli. Erityisesti silmäojan maantiesillan luona todettu maahan kaivettu hyökkäysvaunu häiritsi kiivaalla tulellaan. Vihollisen ammusvarastot tuntuivat olevan ehtymättömät. Illalla 3. elokuuta kuultiin tyrjältä hyökkäysvaunujen ääntä ja rattaiden melua, mistä pääteltiin, että murtautumisyritys oli välittömästi odotettavissa. Miesten äärimmäisestä väsymyksestä huolimatta ryhdyttiin kaikkiin mahdollisiin varokeinoihin motin etelälaidan puolustuksen lujittamiseksi. Kello 20 jälkeen miehitti divisioonan kaasukomppania Iilammen Kukkolehdonmäen linjan ja kymmenes komppania siirrettiin reserviksi Iilammen eteläpään. Keskiyön tunteina vallitsi taistelualueella täydellinen hiljaisuus. Kello kaksi vihollinen avasi raatteen tien suunnasta kiivaan suorasuuntaus ja jalkaväkitulen ja jalkaväki aloitti Karjuen hiekkamäeltä hyökkäyksen. Kohtalokkaalla hetkellä tuli tienristillä olevaan panssarintorjunta tykkiin häiriö, eikä panssarintorjunta kiväärikään toiminut etumaisen tanketin ajaessa tienristin yli ja palatessa takaisin mottiin. Hetkistä myöhemmin ajoi kolmen tankettia ja niiden jäljessä vihollisen pitkä kolonna täyttä vauhtia tienristille ja jalkaväki ryntäili noin joukkueen vahvuisin osastoin toisen komppanian varmistusta vastaan. Hetkellä, jona läpimurtoa näytti olevan mahdoton enää estää, kersantti vilhomallisen panssarin alkoi ampua. Sen sirpalekranaatit tekivät hirvittävää jälkeä raatteen tielle ruuhkautuneessa kolonnassa. Myöhemmin yhtyivät korpraalin Nykäsen ja sotamies Kärkkäisen johtamat panssarin torjuntatykit, joiden ampujina olivat sotamiehet Heino ja Tuomisto, Ilammen suunnalta tuleen tanketit tuhoutuivat ja vihollisrivistöt, joihin idästä kohdistui ensimmäisen kompanian kiivas sivusta tuli, painuivat raatteen tien länsipuolelle, mistä ne pensaikon halki hyökkäsivät valtamaan tien varressa olevaa toisen kompanian varmistusta vastaan. Toinen komppania ja tienristin lounaispuolella sijainnut ensimmäisen pataljonan komentopaikka joutuivat erittäin vaikeaan asemaan. Esimerkiksi Haukikeskus kävi alikersantti Kiikkalan johdolla epätasaista taistelua monikymmen miehistä vihollisosastoa vastaan, jonka se suurimmaksi osaksi tuhosi. Toinen komppanian linjojen paikoin murtuessa piti ensimmäisen pataljoonan jääkärijoukkue järkkymättä tiendistin maaston hallussaan. Dramaattisimpaan vaiheeseensa taistelu kehittyi, kun tienhaaran suunnalla linjojen läpimurtautunut viholliskomppania oli kiertänyt soitten yli tienristin eteläpuolelle ja hyökkäsi yllättävästi joukkojemme selustaan. Vihollisosastoa johtava kapteeni viittilöi ja huusi raatteen tieltä hyökkääviä vihollisryhmiä tulemaan, tie oli muka auki. Samaan aikaan oli reservistä hälytetty kymmenes komppania saapunut idästä tienristin eteläpuolelle kapteeni Hämäläisen johdolla. Konekiväärijoukkueen johtaja, Vänrikki Jääskeläinen hyppäsi korsun katolle ja huusi, Tsdavaites, antautukaa. Venäläinen kapteeni ampui hänet ja kävi raivokkaasti kymmenes komppanian ikämiesten kimppuun pistooli toisessa ja pistin toisessa kädessä. 12 komppanian sotamies Ronkanen suoritti hänen kanssaan harvinaisen lähitaistelun lopettaen vastustajansa puukolla. 12 komppanian eräs konekivääri avasi samaan aikaan tuhoisan tulen tiheään vihollisrivistöön. Erittäin sekava taistelutilanne, jossa aamuhämärissä oli vaikea erottaa omia joukkoja vihollisesta, kehittyi nyt veriseksi tuhoamistaisteluksi. Ensimmäisen pataljonan miehet siirtyivät oma-aloitteisesti puolustuksesta hyökkäykseen ja vihollisia surmattiin joukottain. Alikersantti Martti Oinosen johtama ensimmäinen komppanian puolijoukkue valtasi Hiekkamäen tuhoten tai ottaen vangiksi sen puolustajat. Vihollisosastot olivat enää sekasortoista, järjestymätöntä laumaa, joka epätoivoisesti kuolemankauhun vallassa yritti pelastautua umpikujasta. Vain tienhaaran puolella onnistui vähäisten vihollisosastojen murtautua etelään. Taistelu, jonka tulos vielä kello neljän aikaan aamulla näytti epävarmalta, oli kello viisi päättynyt vihollisen täydelliseen tuhoon. Partiot totesivat, että Tyrjän kylä oli vapaa vihollisista. Vain metsäryssiä harhaili ja piilotteli joka taholla. Raatteen tien taistelussa laskettiin kaatuneen noin 250 vihollista, vankeja otettiin noin 200, joista puolet haavoittuneita, hevosia kaatui 30 ja otettiin ehjinä 20. Sotasaalin joukossa oli kuusi osaksi tuhoutunutta tankettia, kahdeksan panssarin torjuntatykkiä, viisi granaatinheitintä, kaksi autoa sekä sadoittain jalkaväkiaseita. Omat tappiot 4. elokuuta aamujen taistelussa olivat mitättömät. 11. Tyrjän taistelun lopputili Tyrjän voitto elokuun neljäs päivän aamutunneilla oli monien tekijäin tulos. Raskaimman taakan olivat kantaneet jalkaväen taisteluosat murtaessaan kolme voimakasta puolustuslinjaa linjaa 31. heinäkuuta, 2. elokuuta ja 3. elokuuta ilman tykistön ja erityisesti oman granaatin heittimemme tukea ei voitto olisi ollut mahdollinen. Pioneerit ja viestimiehet suorittivat 31. heinäkuuta viiva 4. elokuuta miltei yli inhimillisen raskaita päivätöitä, tarmokkaasti ja rohkeasti toimineella huollolla, erityisesti lääkintämiehillä, ammusajoneuvojen ja kenttäkeittiöiden ajomiehillä oli samoin mitä tärkein osuus voiton saavuttamiseen niin raskaat kuin Tyrjän suurtaistelun rykmentille aiheuttamat menetykset olivatkin, valtavasti suurin osa riveistä tosin oli lievästi haavoittuneita, ne eivät olleet turhia. Vihollisen puolustus Laatokan Karjalassa oli murtunut. Veljesrykmentin JR-28 ensimmäinen pataljona saavutti Majuri Mullerin johdolla 3. elokuuta Rautatien Mikrinkylän suunnassa ja valtasi Akkaharjun aseman. Saman rykmentin toinen pataljona saartoi kapteeni kuvajan johdolla Mäkelän tienhaaran länsipuolella vihollisen raskaan patteriston, joka 31. heinäkuuta-2. elokuuta oli miltei taukoamatta moukaroinut tyrjän valtaajia ja valtasi sen 4. elokuuta aamulla. JR 28 kolmas pataljona puolestaan tuhosi kapteeni Sutelan johdolla haukkavaaran pohjoispuolisella suokannaksella pataljonan vahvuisen vihollisosaston. Kyseessä oli todennäköisesti joukko, jonka pääosa oli kolmas elokuuta vastaisena yönä lähtenyt Tyrjän Motin pohjoisosasta Rokkolanlahden rantaa pitkin Syväoron suuntaan, törmännyt siellä rajajääkäripataljoonaan ja Sillanlahdesta pakeneva vihollinen mukanaan valinnut epätoivoissaan pakotiekseen saman kurjan korpitien, jota pitkin koko JR-28 oli vähäistä aikaisemmin marssinut voitokkaalle retkelleen. 3. elokuuta kello 13 alkaen Vänrikki, Rajaksen konekiväärit lakaisivat maahan yhä uudet karjuvat hyökkäysjoukot. 4. elokuuta aamulla hyökkäsi vihollinen uudelleen Haukkavaaran tietä etelään. Sama armoton kohtalo tapasi nämäkin tyrjän verilöylystä pelastuneet JR 461 jäännökset. Kello yhdeksän oli taistelu päättynyt, useita satoja kaatuneita vihollisia ja 70 kuollutta hevosta virui korpitien varrella. JR28 oli verisesti täydentänyt JR7 työn. Samaan aikaan kuin Tyrjä laukesi, elokuun neljäs päivän aamutunneilla palasi kolmas komppanian partiojohtajanaan Kokelas Hyvärinen ja toi sanan, että Saareksen kylä oli vapaa vihollisista. Rykmentin komentajan käskystä kolmas komppania viipymättä miehitti kylän ja neljäs elokuuta kello 19 saapui koko ensimmäinen pataljona Saarekseen. Tie oli auki Laatokalle elokuun kuudes päivän iltana JR7 marssi Ihalaan ja Oinaanvaarassa yhä JR48 vastaan puolustautuva vihollinen havaitsi joutuneensa saarokseen. Elokuun seitsemännen päivän iltana JR7 valtasi Jaakkiman ja seuraavana päivänä Lahdenpohjan kauppalan sekä Huuhanmäen kasarmit. Kaikki nämä paikkakunnat saatiin miltei ehjinä. Tämä uljas voitonretki herätti suurta riemua koko maassa. Tyrjän nimeä on harvemmin mainittu. Mutta mukana olleet tietävät, että Saares, Hotee, Ihala, Jaakkima, Lahdenpohja ja Huuhanmäki olivat vain palkintotyöstä, jonka tuhannet nimeltä tuntemattomat sotilaat olivat suorittaneet Tyrjän metsissä. Tyrjän taistelun ensimmäisenä vuosipäivänä 4. elokuuta 1942. Rykmentin komentaja Eversti, Armas Kemppi ja valistusupseeri Vänrikki Matti Kuusi.